What up, mitä ei? Hei yo, what's up? Ootteko te kuullut niistä äijistä, niistä Hollola-äijistä, hä? What up? Niillä on siellä kuultset vinylsiin, globaaliin, Ceramic Pro tai 1K Nano, tiettekö te, hä? Ei, Mulla on killerin meininki, ne grindaa huolella menee. Ootteko te kuullut niistä? Todellakin CCL, what up? 0903 budjetilla oli vaan tyhjiä pulloja ja pollasunnelmia. Ne mollas, mut ei tuhonnut tunnetilaa, eikä yksikään huutelija tehnyt miltsi lukemia. Kultaa sikaria, mustaa nahkaa, yli 10 vuotta pelis ja unelmat mulla vaan kasvaa. Tehdään tulosta, ei puhuta turhaa paskaa, vielä isommat liiketilat, me tullaan haslaa. Hollola, kai vähän harrastella kannatti, autorassaa ja harrastuksesta tuli ammatti. Nyt alla mintti 7 V8, vielä enemmän teemani, hanki leijan Ferrari. Ekka hylsyistä tonne, vaik ne epäili, ne ollu edes silloinkaan eskortit pommei. Ne sano rassan niit rasseja, siitä on ammatikse. Alus oli vaan tölkkejä sivan kasseis. Jos on intohimo johki, älä luovuta, oli se sit lokomotiiv tai automobiili. Sillä aikaa kun lyödään glitterit sun korolla, sä voit ottaa vaan sumpit ja olla ku kotona. CCL, vaik ne koitti somes jotain, senkin kauniiksi pinnotan. Päijät-Hämees lokaali, mut laatu global. Ceramic Pro, ku oma nimä otan. Näin Päijät-Hämees teemme Hallitse ja hajota, CCL. Laitetaan kulkupelit kuntoon sit. ccldesign.fi. Näin Päijät-Hämees teemme Hallitse ja hajota, CCL. Laitetaan kulkupelit kuntoon sit. ccldesign.fi. Pitää osa vaan unelmoida, en oo enää mikä köyhän talo, pikkupoika. Täällä löytyy mittisiä autot, teipoksia, tummennettu lase, Toyota ja Petri kaikki pihas. Eli iso vahvaidettava plakkari, laanikuja kakkosen hololle omat aidot G. Tummennuksi globaali pelkkä vaan laatuu, täällä CCL jäpä pikku viot kaadu bro. Näin Päijät-Hämees teemme